production station. Defend our base. Capturing enemy base. Enemy target spotted. Она тоже это. Tämä on mistä tämä video. Se edellinen video, missä minä vähän munasin, niin se ei kyllä onnistu. Ei onnistu ollenkaan. Vai kyllä ammun olla torpedolla, mutta se on niin... Helvetti, kun se on vaikea. Ooh, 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 ooh.